Ei lapsista tiedä, mitä niistä tulee. Tarkoitan noin ammatillisesti, en niinkään todellista luonnetta. Meillä oli selvä systeemi. Tee elämästä omasi. Me rakastamme sinua. Lapset lähtivät maailmalle ja tulivat toimeen. Se, minkä minä elämästä tiedän, niin kirjoittelen postikortteja ja lähettelen niitä lapsille. Kirjoitettuun sanaan ne uskovat. Ja vaikka eivät uskoisikaan, niin eivät voi jäljestäpäin sanoa, että ei kuultu, ei saatu puheesta selvää. Terve, minun pikku Maija. Kävelimme sinun kanssasi pellon laidalla. Siellä oli niitä koiranputkia. Halusit katkoa niitä. Ontosta putkesta lähti naksahdus. Kun ihminen katkeaa, ei kuulu mitään. Sinun pitää siellä kaupallisessa maailmassa olla korva tarkkana. Kuulla sekin, mitä ei sanota. Tuli paljon omenia. Isäs laittoi hilloja. Mikokin on tervetullut. Äiti. Hei! Kyljykset olisivat tänään tarjouksessa. Ahaa. Tosin porsaan kyljyksiin minä kyllä suhtaudun karsaasti. Minusta sian elämä on aina tuntunut niin ankealta. Ahdas karsina, sorkkien alla litisevä lälly, siinä turpalikaisena möyrit ja koukkaat, kunnes joku tulee tumata sähköpistolilla pää, leikkaa mahan auki. Porsaan kyljyksiin on jäänyt huonon ja surullisen elämän aura. Näkemiin?